Moro ja... Moris Lepänen. Mut tunnetaan kelaajana, mut mä oon myös aika intohimoinen koriksen pelaaja. On hullu. Mitäskö heittelee vähän korista? Mennään ehdottomasti. Koitetaan. Eli otetaan vapaaheittokisa, heitetään 5 kertaa ja kun heittää enemmän korea, niin voittaa. Ja varmuuden vuoksi, ettei tuu mitään yliastumista, niin toi raja on merkattu noilla hernarikurkeilla. Mitäs kuulostaa? Hernekeitto. Viima näyttää hyvältä, mutta ei varmasti ole kauhean helppoa toi heittää. No, kohta nähdään. Koitetaan.